saman tien saadaan, mutta nyt oli vaikeeseen tilanteeseen. Ilmari Pesonen lähti ja pahaan paikkaan menetys. Siitä saa kontran nyt sitten Jyväskylä ja pääsee tulemaan jo aika hyvinkin Botnian puolustusta vastaan. Kyllä pitää hyvin palloa, voi hyvänen aika. Siinä oli, oliko siinä 5 sinistä? Nyt lähtee JPS jauhaan ja tulee, mutta JPS:n peliin mä sanoisin, että sinne on niin kuin tänä vuonna tullut tosi paljon tota, mikä tässäkin näkyy, että he kyllä niin kuin ennen he ei kyllä kääntynyt juurikaan kotia päin. Ja no siellä on nyt ikävästi nostettiin. Nyt kyllä en ehtinyt edes nähdä, jostain näytti pomppaava. Pomppasiko suojuksista sisään? Se oli maalivahdin patjasta tai muusta. Tuliko valitettava oma maali. No katsotaan nyt, sieltä JPS taas kyllä vahvasti tullaan läpi koko sinisen Botnia puolustuksen ja paitsioksi. Synti jo vuosia, että päästetään kyllä todella helppoa. Ja nyt on loistava tilanne Pekka Niskalla. Mutta siellä ja tuota, rakentaa peliä ja heillä on kyllä tosi vaaralliset täällä. Nyt Tuukka Ässämäki tulee ja tulee ihan viivalle saakka. Ja loistavasti saatiin se tuosta poikki kyllä, sitten kyllä. Odotetaan, että milloin pääsisi taas tosi toimia. Että nyt on sinällään hyvä, että tähän pieni tauko tulee väliin, niin toivottavasti sitten olisi tuolla. Sitten on jo matkassa mukana taas. Juuri näin, juuri näin. Niin. Nyt. Siinä oli kyllä hieno nosto ja kyllä ei voi mitään. Joo. Oltiin aivan paitsi on rajamailla, mutta kylläpä se taisi niin olla, että se ei paitsi ole ollut. Joo. Siellä taitaa chatissa olla kysymys, että niin aikoko Tervon olla jatkossakin maalivahtivalmentaja Botniassa? Siinä oli Veikka Lintulalta kyllä niin kuin todella hieno katko ja parilla helpolla syötöllä sieltä päästään Aapo Pulkkiselle tuomaan ja Aapo sai Onni Autiselle hyvän paikan sinne, mutta Onni vetelee sivuverkkoihin paljon. Peli muuten pysymään jollain tavalla, mutta kyllä sieltä niin kuin ai, siinä kävi ikävä, pomppi. Mutta ihan kulma tuli. Joo, ja nämä on vaarallisia tilanteita, nämä pitää ryysätä hyvin sitten, jotta. Ja sinnehän se meni sitten. Se meni, mutta se meni nyt kyllä muurista. Joo. Se oli hyvä ryysäys, mutta silti sai kohtuu vapaasti, pääsi lyömään, että se ei sit ihan loppuun asti sitä tulee väliin, niin sit siinä kyllä niin kun, siellä on kyllä kaverit, jotka siihen osaa luistella. Joo, kyllä. Siinä oli loistava katko äsken Kaapos Rekiltä ja sitten vähän tuommoinen harha syöttö ja nyt tullaan 3-4 vastaan ja nyt Jasu Koljonen taas loistavasti peitti ja kulmaksi kääntyy. Ja nyt katsotaan sitten, että kuka tuosta lyö. Mitäs veikkaat? Ei sitä, se oli kikka ja siellä Tuukka Ässämäelle laitettiin, mutta hyvin sain ryysääjät kuitenkin otettua Tuukan, että hän joutui syöttämään ja sitten pallo päädystä yli ja Botnian hyökkäyksellä jatketaan. No joo, juuri näin. No, nyt pallo liikkuu hyvin siitä oikeille pelaajille. Ja nyt aletaan olemaan vaarallisilla paikoilla. Sieltä kumpuja levittää nyt todella hienosti tuonne taakse. Loistava. Oli mikä paikka, mutta kulma. Mennään Smartpipen kulmalle siellä. Tilannehan lähti, että pallo liikkuu hyvin tuossa noin ja meni oikeille pelaajille. Ja siitä kulma lyödään ohi sitten ja siitä maali heitto ja nopeasti lähtee heitto ja sitten onkin luistellut kilpailu. Niin kuin todella kovia nämä. Kyllä ja tärkeää näissä just nimenomaan. Ai, nyt taas tuli tollanen hazardisyöttö ja saman tien lähtee JPS kontraamaan. Nyt lyödään jo pitkältä, mutta se oli kyllä. Kyllä se tärkeä on saada noille oikeille pelaajille oikeisiin paikkoihin noita. Tossakin että todella nätisti sieltä Tuhkanen toi Tuukka Ässämäelle. Ihan tommonen pieni nätti siirto ja liuulla tullaan koko puolustuksen. Joo. Ja nyt on taas Markus oikein kumpua, ja, mutta joutui nostamaan tollasen, mutta sieltä päästä Pekka Niska lyö. Ja se on siellä. Hyvä Pekka.
No niin, siinä pelattiin loppuun asti ja saatiin sitten irtopallokin omille ja siinä tulee paikka ja Pekka käyttää sen hyväksi ja näin sitten tilanne kavennetaan 1-3. Hyökkäyksiä, että lähtee tuollaisena parina ja saa syöteltyä keskenään siinä, joo. Mutta nekin on semmoisia, että semmoisen kun saa toimimaan, niin sillä pääsee todella hyvin, kuten äskenkin näki, niin pääsee todella hyvin, niin laitettiin sinne maalille, että sen sai sitten poimittua. Ja sieltä pääsee vetää, oli hirveä tillikka. Oliko se... Mihinköhän? Mahtakohan osuu ylärimaan vai mihin? Oliko lyhyttä vai ruvetaanko jo? Kyllä, sieltä nostetaan maalille saakka palloa ja aika hyvän näköinen tilanne, mutta JPS-puolustus aika tollai varmoin otteisena. Tuoja siinä tulee Jyväskylän puolustusta vastaan ja kääntää ja puolten vaihtoa. Ja nyt sieltä Ilmari Pesonen nyt puolin tuurillakin pääsee sinne laittamaan. Ja aika hyvän laitto, mutta ei sitten osu meidän. Tuoja saman tien sitten kontra sitten ylöspäin. Ja siitä ihan hyvän näköinen tilanne tuli, mutta ei tällä kertaa tulosta siitä. Ja taas tulee Tukka S-mäki ja hassuttelee ja siellä on... Ne hassutteli sen verran, että sai maalin siitä aikaiseksi ja loukkaantuko siinä Pihlajan maa. Kyllä sitten. Siellä lääkäriä pyydetään paikalle. Nyt en nähnyt tota, kun jäin katsomaan tätä. Niin siinä voi olla vähän uutuuden tai tuommoista, että pääsee peliin mukaan, mutta sen keräysluvan mukaisia toimintoja. 716-79 MobilePay-numero, mihin sitä voi laittaa. Sieltä tuli ja Peräjärvi torjuu ensimmäisen, mutta sitten puolustus ei ollut enää hereillä tässä. Joo, siitä riipaudista voi sitten, voi. Niin JPS:n kaveri siellä, kukas oli maalintekijänä? Olisiko ollut Vuopio? Vuopio siinä maalintekijänä lähti seuraamaan sitten ja sai lyödä käytännössä lähestulkoon tyhjään maaliin sitten. Joo. Kyllä tulee kovaa, tulee ja taidokkaasti tulee vasten ja nyt siellä sitten, no Mikke Peräjärvi torjui tuon ja siitä tulee sitten Botnialle vapari. Karvattua Tuukka S-mäen johdolla pallon pois, mutta Botnia pistää takaisin, mutta nyt taas sohitaan palloa ja yllätys, että se on JPS-mailassa se. Joo, siinä sitten... Siinä vähän kalasteltiin, mutta kyllä se oli mun mielestä tommonen oopperasta tuttu kuoleva joutsen. Joo. Aapo Pulkkinen lähtee kiertämään, mutta JPS-puolustus kyllä ajaa hänet pahasti laitaan, mutta saa nostettua tonne maalille pallon. Siinä Jurin mailan yli sit pomppas takaisin tullessa pallo ja sinne vapari lyöjäksi ja veikkaisin, että tälli tulee ja hieman ohi menee. Osoit. Hieman yksi siellä Pulkkinen ja sieltä vapari tulee ja siellä vähän annettiin kovaa ja nyt oli hyvä nopea avaus ja sieltä kierretään maali. Noin, se oli hieno. Kumpuojahan se siellä kävi hakemaan nopea avauksen siitä. Joo, kyllä. No semmoiset, noihin ei saisi niinku päästää vaan millään. Siinä kumpuoja avasi hienosti ja nyt on taas tilanne. Ja pääsee, mutta Eetuki joutuu vaan lyömään pallon, koska sieltä hyvin puolustus tulee ja nyt mennään taas. Ja se ei ole paitsi jo nyt, mutta ei onneksi käy kumminkin myötäseen. Ja kyllä sitä Ersallakin varmaan asiaa kopissa on ollut, että kuinka tässä saadaan niin kuin sininen jengi liikkeelle. Joo, juuri näin. Nyt on taas vaarallisella pelaajalla. Siinä kun pääsee lyömään ja sinne se sohisee. Mutta siinä oli kyllä nyt taas kerran tollainen tilanne, että siinä niin kuin meidän alakerran mies meni vielä tuohon maalivahdin eteen, mutta ei sitten kumminkaan peittänyt sitä mailaa. Mailaa sieltä pois, että pääsi niin kuin... Tako siitä, lähteekö hakemaan kulmaa? Ja hyvän lyönnin saa kyllä aikaiseksi. Kyllä. JPS:n maalivahti kuitenkin torjuu. No ja siitä lähtee sitten Pulkkinen tuomaan ylöspäin sitten palloa ja... Kumpuaja saa sen ja tulee sieltä lankun läpi ja nyt tullaan jo päätyviivaa pitkin ja hyvä laitto. Ja se on siellä. Hieno maali, nyt oli hieno. Ja maalitekijä. Ja arvakkas kuka se oli. Se oli kauden toinen maali muistaakseni. Yhden hän teki, hän oli Kasimir Johansson, meidän Nestori. Onnea Kasille. Joo.
Se tuota, Kasihan on tehnyt jo viime vuosituhannella maaleja bändiliigassa silloin Vestan riveissä, että eihän tämä hänelle mitään uutta ole. Kumpuoja ja Aapo Pulkkinen minun mielestä alkavat pikkuhiljaa löytää toisiaan. Sieltä Ilmari Pesonen tulee, mutta pallo karkaa, kun joutuu pomppimaan siinä Jipsin mailoja. Ja nyt saadaan hieno katko, se oli maalivahdilta Hazardi ja kukas siellä muu kuin Markus Kumpuoja, mutta kun ei ollut maalilla enää sitten enää muita, kun se tuli vähän Botnian pelaajillekin yllätyksenä, että joo, tällainen erhe tapahtuu. Siinä oli todella kerta, että vähän siitä valahti sitten tuohon, mutta ei tosiaan ketään sitten siinä enää jatkamassa. Nyt mutta tullaan sitten taas JPS tulee todella vahvalla hyökkäyksellä ja siinä ja läpi tullaan. Tolppa kilahti, mutta tilanne jatkuu siellä. Oi, siellä. Ja saadaan purettua sitten. Rupee Mikke Peräjärvelläkin pikkusen patjat tutiseen kun näköisenä, mutta katsotaas nyt mihin menee sinne. Kyllä se ihan taakse Jaakko Järvinen. Tällä ja ihan kohtuullisen ja hyväkin. Nyt on mutta kiire, koska sieltä lähtee hakemaan pitkän heiton siitä. Ja saa, voi ei hyvä. Saatiin pallo pois, mutta kyllä oli nyt jo kenttä pelasti, kun siinä oli lunta sen verran seassa. Juu. Sitten, että juu, ja siinä nyt on hyvä vastahyökkäyspaikka siinä. Siitä nostetaan läpi, Pekka Niska ottaa alas ja tällä. Ja ohi menee. Harmi. Kulmaksi. Ei olisi, eli maalivahti torjui sen. Joo. Ja katsotaan, kuka nyt lyö. Ratsastuskoulun kulmalta ensimmäinen lyö, ja se oli Eetu Pulkkinen, ja se vetää ryysiin, mutta tilanne jatkuu. Nyt oli Jaakko Järvinen, menetti pahaan paikkaan pallo, ja nyt taas luistellaan kilpaa. Siellä on Tuukka Essämäki odottamassa syöttöä, ja sen pallon saakin, ja lyö kovan, mutta Mikke Peräjärvi venyy eteen, ja mennään ensimmäistä kertaa lounasravintola Maukkaan kulmalle. Varmasti alkaa tämä kulmien torjuntakin tuottaa tulosta, mutta nyt tilanne jatkuu koko ajan. Ja se oli nyt nostaa pitkään ja siellä on Pekka Niska menossa ja ei ole paitsiossa, koska tuli sieltä takaa. Ja loistavasti ja pitää, mutta kun ei pääse. Eetu Pulkkinen lyö tällaista tenni- tai pesäpallolyöntiä, mikä kumpaa. Jos otti miehen kiinni, niin vaikka ei kovassa vauhissa ollutkaan. Ja nyt Lasse Tammilehto menettää pallon. Siinä taas on Pekka Niska menossa ja nyt pääsee Pekka lyömään. Ja tuomari kyllä ratsastuskoulun kulmalle mennään. Loistoa. Kuka sitten lyö siitä? Pulkkisen Eetu lyö. Ja siellä lyö ja Kasi pääsee, mutta Kasi vetää lumia pois kaksi kertaa pallon päältä. Siinä. Joo. Jännä. Sitten onkin 3-1. Ai. Nyt hienosti se oli Leevi Attenberg, nyt oli hyvä heilu ja nyt tullaan nyt taas tilannetta. Botnia tulee kyllä niin kuin todella hyvin, mutta ei hyvin ne peittävät. Ja se on siellä Pekka Niska. Loistavasti. Alkaa menee tykki kohalleen, se kyllä Pekka sitä kauan se siinä viritteli, että saa oikealle paikalle. Mutta Joo, juurikin näin ja oli malttihan sitten hakea se paikka siinä ja vähän oli vastaan tulevia pelaajia, niin pystyi sitten siinä ohittamaan. Ja Kävi sitten pieni fiba, mutta katsotaan nyt. Hyvän näköistä hyökkäystä tulee. Sieltä Kasimir Johansson nostaa. Ai, mutta tilanne jatkuu siellä. Veikka Lintula pakin paikalta nousee ylös ja nostaa uudestaan palloa, mutta niin vaan Jyväskylän puolustus sen siitä siivoaa pois, mutta tilanne jatkuu. Joo. Markus korjaa Kaapos Rekkävi siitä noukkimassa pallon, mutta nyt menee vähän ahtaaksi ja sitten. Joo, ja tässä niin, ja nyt sitten jatketaan ja hyvin tullaan, kierretään ja palloa toimitetaan maalille ja kyllä. Nyt on jo lähellä. Onko siellä? Ei, kulma lipulle mennään, mutta se oli 10 senttiä. Paljon auta, että toinen pitäisi mennä. Markus Kumpuoja tällä. Ja ei. Oli kyllä niin kuin taas taaloja oli tuhansia. Siellä ihan yksinkertaista näin on. Joo, en usko sitäkään. Ja siinä no hienosti niin, pelaa väliin. Taas tullaan hyvin väliin JPS ja siellä pallo pyörii missä sattuu, mutta
Ja onneksi sininen sai sen nyt sitten siivottua pois pieneen pelaamiseen. Ja nyt saadaan hyvä, Aapo Pulkkinen sai hyvän poikkaisun ja pääsee lyömään, mutta olisiko ollut ehkä pieni levityksen paikka tuossa vielä? Olisi ehdottomasti, koska mennään takaisin sinne. Ja siellä sinne taas ja siellä kerran pallon menetys, ja nyt on Markus Kumpuojalla pallo, ja hän tulee siihen puolustuslinjan eteen, levittää Pekka Niskalle, ja uskoakseni siitä tulee veto, ja niinhän siitä tuli. Mitä ja ihmettä? Nyt tulee aika lisä, mutta siis se meni maalivahdin patjasta yli, ja täällä linjatuomari näyttää maaliheittoa. Lavastakaan, ja nyt lähtee nosto, ja nyt on taas vaarallisesti siellä, mutta pomppii, ja siinä Peräjärvi ehtii siihen. Ehtii, mutta siinä oli hieno peli taas. Oi, kato, kun siellä vedetään nurin nyt sitten Botnian pelaajaa. Joo. Eikä siinä taas mitään, se on numero 50, Jasu. Nyt Veikka Lintula laittoi vähän tuota noin hazardisyötön, mutta sai paikkas monella tekemis. Oi jo, mikä ja tilanne. Ja se on kulma sitten. Nyt sentään Vauhkonenkin ymmärtää, että se on kulma. Jos nyttemmin tämä on tietysti enemmän otettu pois ja saatu, mutta nyt siellä sitten vähän alaselkää näyttää pitelevän. Joo. Oi, siitä kun nousi hienosti ja siellä Hiltunen pitää palloa, mutta hyvin nyt puolustettiin taas. Nyt oli Botnialta hyvin puolustettu, mutta siitä purattua tuo tilanne pois. Ilmari Pesonen siinä lähtee tulemaan, mutta tuota, nyt vaan ylös ja häneltä otetaan pallo pois ja JPS hyökkää. JPS tulee taas vahvasti, pääseekö lyönti paikalle? Kyllä pääsee siellä. No sieltä se Sippi nosto meni Peräjärven käsien välistä. Joo, tärkein maali varmasti JPS:lle tuossa noin. Kyllä, se on. Nyt se on niin kuin voi sanoa, että he naulasivat pelin, että siinä on kuitenkin nyt 5 maalia eroa. Ja toivo elossa tässä niin sanotusti. Niin. Joo, mutta helppo maali taas kerran. Näitä niin kuin meille sattuu kyllä nyt niin kuin aivan liian paljon. Joo. Siinä ryysääjät otti nätisti, mutta pallo pysyy pelattavissa vieläkin. Joo, ja sen sitten saa. Homma jatkuu, mutta nyt on sinisellä pallo. Nyt sieltä laidasta tullaan taas, nyt tullaan laidasta todella väkevästi. Ja kulma lipulle tulee. Mennään. Kempään lyö. Hei, edestä lyö. Hyvä tillikka, mutta se taisi jäädä, jäikö se ryysä? Ryysäykseen jäi taas kerran, että kyllä tuossa on parannettu ja nyt saadaan noita pois. Purkuja pois. Käytännössä 9 minuuttia on suunnilleen peliaikaa jäljellä. Joo, siinä on vaarallisen näköinen hyökkäys. Kyllä, ja sieltä taas nyt kyllä tuli nyt todella helposti. Siinä hassuteltiin suorastaan. Joo, todella hienosti löysi sieltä 3-9 taululla. Voi. Oli viime viikonloppunakin vastaavanlaisia lukemia, mutta 16, kun voitettiin mestaruus, niin silloinhan se joukkue, niin nyt sieltä Kumpuoja oli aivan korjaan, se oli Kaapos Rek, joka siellä oli, ja Pekka Niskaa, mutta kun kestää latausliike liian kauan, ja joo, ei enää mitään järkeä pelata jäätä pitkin. Siitä mutta katkaistaan. Sinne se nostettiin Juris Rekille, ja nyt sitten Botnia tulee, ja hyvällä vauhdilla tulee, ja jakaa siihen Eetu Pulkkiselle. Sieltä vetää, mutta siellä nyt pitäisi mennä pallomaaliin, ja meneehän se. Se oli kuule Kaapos Rek, se oli. Kaapokin saa vihdoin maaleja. Kaapo on kuitenkin ahne kaveri noitten maalien tekemiseen, mutta nyt ei oikein noin aina ollut sihti kohdallaan tai aina johonkin pieniin asioihin kaatunut. Joo, hyökkäys joka tapauksessa, ja ajatushan siinä oli joka tapauksessa, että se pallo sinne Kaapolle päätyy. Niin. Kyllä, mutta nyt taas tullaan niin kuin todella vahvasti tuonne ja siellä soi. Nyt on kyllä niin kuin siellä Juri viittelee jotain, en tiedä mitä. Ei hän puhuu vaan pojille siellä, että että pitää kaventaa enemmän. Joo, ja jäiköhän siihen ehkä kun se linja vähän alas tuohon noin, niin tehty, että se jääpallo painaa 53-56 grammaa, eli se ei nyt ole mikään ihan hirveän painava.
Joo. Ai ai, ja sieltä pääsee nyt sitten. Hienosti nosti siitä etukulmasta sitten. Joo, joo. No ei enää edes tuuleteta, mutta. Niin, niin tota, maalivahdit, kun ne heittää sitä ja tämä kenttä on 100 metriä ja kynttilää laitetaan sinne, niin tuommoinen kevyt pallo, että se saadaan heittää, niin itse joskus kokeillut heittää, niin tuntuu, että lähtee käsi irti. Juris Rek menee sinne nyt maalin eteen, ryhmitytään, eli sinne sitä nostetaan. Joo, nostetaan ja siellä pomppii, mutta ei ole koskaan sinisen paidan lavassa pallo. Ja no, nyt on S-mäkin vauhdissa. S-mäki kelaa hirmu vauhdin ja sitten se Peräjärvi torjuu sen. Vai no. ei se kyllä torjunut, koska se maaliheitolla jatketaan, että se karkas tuota S-mäen lavasta ja meni pitkäksi. Joo. Nyt siellä teki loistavasti pienen virheen ja Eetu Pulkkinen tulee läpi ja meni se sinne maaliin. Sinne lipsahti. Hei, 5 maalia tehty, ei huono. Joo. Mutta 11 kun päästetään, niin ei pelejä voiteta, mutta hyvällä puolustuksella niin olisi ollut tiukka peli. Tai on puolustus ollut hyvä, annetaan sen kreditit myös Jipsille, että he on kyllä niin kuin jää matkalle ja nyt sitten Jipsi pääsee 2-4 vastaan ja kärki piikki. Taas kerran. Nyt on jo, onko toiset jo SML? Onko SML uudet terät varmaan? Se voi olla, koska harvemmin noita kuitenkaan tulee, etenkään että tulee useampi samassa pelissä, niin se on vielä niin kuin harvemmin. Jahas, ja siihen sitten peli loppuu. Joo. JPS 11, Botnia 5. Voi.